No mitä mieltä oot pimpusta? Penni ajatuksista. Pimpustako? Niin. Noin yleisesti. Minusta se on hyvin rakastettava instituutio. Minäkin rakastan sitä oikein kovasti ja kunnioitan kanssa. Kunnioitan minäkin. Kyllä, kauniskin se. Ei pysty Virkkala eikä Kaipiainen ja mitä kaikkia niitä. Ei pysty ollenkaan samaa missä luomuksissa. Pimpussa on tenhovoima. Kyllä, niinpä. Ei ole penis yhtä kaunis. Ei alkuunkaan. Siitä lähtee tehotikka. Niin. Mm-hmm. Ja tehotippa saa aikaa kasvupaketin. Sä tarkoitat vauvelia niin kuin vauvelia. Joo vaan. Joo. Mutta pimpero, se on toteutukselta joka tapauksessa omaperäinen luomus. Kerta kaikkiaan. Oikein teki luoja, kun sen loi. Mitenhän se oli? Suunnittelikohan sitä oikein paperilla ja nauriskelikohan mun piirtelisi? Ei varmaan nauriskella. Lähetet virka-aika. Mitä nyt kotona sitten vähän rommimukin äänensä hymyhtä? Onhan se saattanut luonnostella sitä vähän lehtiön kulmaa. Eikä ole käyttänyt kyllä millimetripaperia, eikä harppia, eikä laskutikkuja. Vapaalla kädellä se on vetäisyssä siihen vaan. No, niin onkin tulos sitten tuore. Viiva elää vähän niin kuin hiilipiirustuksessa. Viiva elää.